Ei, Matsi on vielä alkanut, voi ei. Mä en luulen, että Matsi on päällä, mä ettei ampua. Tähän aika humoristi. On muuten vähän iso kenttä. Mihin mä menet, mihin mennä? Mihin et mihin mennään? Mihin mennään? En mä tiedä, hypätään F. Mis mennään? Mihin mennään? F. Mitä? En minä tiedä. Minne me mennään? Ja mihin me mennään? Sano nyt. Mihin? Mikä on faktoria? Faktoria pitää mennä. No hyppääkö minä ulos? Minä hyppään ulos. Missä? Miten mä? En mä tiedä oikeeta, missä se on olemassa. Joutko vaan saa aakkosi? Ei tässä ole mitään nuoltakaan. Mitä? Onko mennyt oikeassa? Mä seuraan sua sitten, se on hyvä. Kun en mä tiedä oikeasta tai vasemmasta mitään. Noni. Ja mennään hakemaan magnumia, sillä raipataan. Kyllä vasen ja oikea on vaikea asia. Kato. Ja samoin aakkos, että kertotaulu. Mä haluun hukkua järveen. Mä en haluu hukkua järveen. Onko täällä missään magnumia, pojat? Sit rep. Potential collapse detected. Et vi anna mun... Et sä kuollu Edmin? Mihin sä kuolit Edmin? Superhan, sä isänmaallista, hyvä. Mutta mistä vielä jos saat tulla joku magnumin mutka? Eipä tätä... Shifti täällä pitää juosta, pitää lenkillä, pitää katoa ukulihaksinsa, kun... No tää ei ole mitään vielä mitään mutkaa. No kyllä se toimii reaalissa, mutta pelissä on vähän vaikeampaa, mutta... Katsotaan mistä mä saan joku mutkan täältä. Ei ole mitään, mitä oven saa auki? No F-llä. Faara avaa vaikka asian kuin asia. Mikä tämä on joku taikalippu? Joo, kyllä joku, kyllä joo. Kyllä, mikä tämä on joku First Aid-kitti? No, mitenkö tää on mitään magnumia? Tää on tämmönen höpömonin peli, kun tätä... mitä vaan selvitä, 80 tyyppiä tai toisen vastaan. No normaali monin peli olisi ollut aikaisemmin, jos koko versiossa, mutta... Joo, mitä mä, missä on haulikko, millä ampuu, kato ihan ammuksi. Mitä mä täältä otan? Mikä tämä paranoja? Mitä mä täältä otan? Edwini kuoli jo. Onko tää mitään mutkaa missä? No tässä on joku höpöti, laaseri, mutta mitä mä sillä teen? Mitä? Ei oo mitään, engineeri, mitä mä sillä, mitä nää kaikki on? Backpack. Maa, miina. Täällä on jotain luteita, hyi. Mitä mä nyt tässä teen? Eihän mä ymmärrä mitään. Mitä mä nyt tätä, joku mutka tätä. Haluuko, otanko mä tää? Circle collapse imminent, get to safety. Ei se mitään. Mä en ole lifti on pohjassa. Ei oo mitään asetta, mutta mitään vielä mä rynkytän näitä. Mä katson, kun ei löy mitään. Mä otin vaan kaikkia höpöttyviä. Mä ei oo mitään. Sulla on, no ei oo nyt mitään, mutta okei. Okay. Ei mitään rynkytettävää. Mitä kartta? Mitä tätä kartastakaan? Mitä tonne pitäis juo? Pois ei. Mitä juosta? En mä ymmärrä, että missä kartta? En mä ymmärrä mitään. Pitää kääntyä toistepäin. Ja nyt juokseva. Lenkille! Onks mä veden yli, mistä mä juoksen? Ihan sekava. Ei mitään. Apua, tässä joku aita. Ei mitään rynkytettävää jo. Siellä on matkutka. No niin, ikkosta sitä tähän rosvosimulaattori. Se on joku hupiukko. Tämmönen utsi. Täällä nyt voi hieroa vähän. Oho, mutka! Noniin. Tää on joku iso konari. Nyt löytyy, ota. Tää on joku isompi rynkytettä kävi. Onks tästä right clickistä tähtäin? Oh. Kokeile. Joo. Mitä mä pääsen? Mä kuolen tän. Mä en osaa. Kokeile sitä tähtäystä. Joo. Minkälaiselta näyttää? Hyvältä. Noniin. Noniin, säkin otetin kamerassa, sä oot paljon YouTubeen. Tupeukko. 49, mä oon selvinnyt vaan noobeina, mä olen tän kuollut. Nää on niin paljon nää tyhjät tilat, tää vois panna maatilan pystyä kasvattaa lehmiä ja tehdä niistä lihaa. Ja sitten saa rahaa. En minä tiedä, että jutut on kyllä voin vaan pelaaminen tällä kertaa, mutta... Tuu kameraan vaan rohkeasti. Ei mä juokse, mehän osaa juosta. No tonne jonne. Ei, onko se tulossa alussa? No niin, kun mä ymmärrän tästä vittää. Kyllä tää menee nuberöitä. Joku apu vaan 10 kilometrin päästä reilkanilla, vaikka tässä pelissä on reilkanilla, kai mun tietääksä, mutta ei se haittaa.
Joku vähän osaa se. No niin. Katsotaan miten tässä käy. En mä, onko täällä ketään? On siellä joku, siellä on joku. Eikö se ole heinää? No ei se mitään, kyllä heinäkin on ruohokin on vihollinen, eikä polta kannabista, se on epäterveellistä. Näinkö niin? Kyllä. Ja ruoho voi ajattaa allergisen reaktio. Mikä tää on näin ruoho? Mitä? Vinossa, Pekka. Missä vinossa? Katsotaan, että mitä se on. Hetken näytä. Mitä? Taas sitä juosta. Eihän nyt veteen voi mennä juoksemaan. Sillä lailla, että juokset juokset alueeseen. Kun sä juokset tällaan sivuun. En voi suoraan. Juokse vaan. Juokse nyt vaan, poika. Kyllä. Kyllä on kovaa mennä. Kyllä pitäis olla vanha aikana Lassinen rynkytys. Sen se ei tikku. Noni! Tiedet muutat ninja törtet! Hirra tuota äksän! Tuota pavot! Saas sitä kunnolla. Saas kunnolla vaan rynkyttää. Ei tämmösiä patteroja. Missä? Joo kyllä. Onko mennä oikein sanotaan? Oma menossa. No niin. Tässä on vähän arvoisempaa kuin tässä Fortniteissa, ettei tuu nopeasti rinkulla. Onko tää nyt ketään? Missä kaikki? Kaikki lomalla? Jääkö juna alle? Sekin on ratkelta. Tää on kyllä viimeinen paikka tästä kaikki. Ei mennä aika ihan nuuperi joo. Seikkale omaa lepua. Ei tämmöistä mä osu. Mitä haluu pitää? Ei tämmöistä. No lentokone. Miska vetää, eipä kun käsi on hiilis. Ei voi mitään kyllä. Niinpä, kyllä käsi pitää aina hiilis. Kyllä. Johtaa komentaa. Missä se nyt on se? Mitä ihmettä, kun en pidä tätä? Onko täällä ketään? Lähet sinne karttaan. Kato karttaan. No minä tiedän. Lähet keskelle. No minä menen tapaan kaikki. Yksi luoti, yksi kuolema. Lähet sinne keskelle. Mikä on oikea? Onks toi? Oikea vai? Tossa on mun oikea. No niin, tää on mun oikea. No niin, kun oikea aina vaihtuu, kato. No niin, nyt mä tässä rinkulaan, opet oikeassa rinkulassa, kato. En minä ymmärrä, mielisairaalakin on siinä. No niin. Sinne on hulluilemaan vaan. Mä hulluillaan muuten. No niin, nyt vaan juokset. Huttu on niin hullua. Mitä? Onko tää nyt ketään? Onko tää asees hyvä? Mitä esineitä? Mistä mä tein inventoriin? Täältäkö tätä käyttää? Supply drop inbound. Laser sight, jos otetaan tää. Mä en laser, että mä näen jotain ammuksia. Arvata nyt tavara hörhöä. Pintä tää vähän. Häh? Eiku katsotaan, on mun ohi. Oo, oh, vedän ne on avustaja tästä. Tämä ei kauan enää kestä, kun kohtaan. Tuolla! Onko tuo, eiku tuolla oli tuuleti? Tuuletin. Pelkäsin tuuletinta. Tää on näköjään luuta, kun siellä on ovet auki. Niin, hyvä. Yks sä hörhöä? No se tuskin enää. No mene sinne yläkertaan ja... Sieltä voi tähän. Voi olla sun base. Ja toi jo. Se ansa. Joo, varmaan ase. Ah, magnumi. Mosu. En mä vaihda pois. Mä pois. Et sä ota sitä. Mä haluan tän ase. Niin, mutta kai sä voit käyttää. Eikös vappassa? Eikö okei, mä haluan kunnon mutkan, kato. Entä se sun toinen asia, etteikö siihen vaihtaa? Ei mun sitä vaihtaa. Eikö onks sun tois? Eikö, ei, nyt pitää varoittaa jää. Circle collapse imminent, get to safety. Mä pärjään sen, että mä oon ihan sekasin, vaan pärjää. Älä lopeta sitä liikkumista sillä lailla, koska jos katsoit kaksi, on katsoit. Tää on ihan seko. Häh? En ymmärrä mitään. Tää on ihan krypistä. Mä haluan sen yksikö, tää on ihan hauska. Ai kyllä, ostetaanko tämä laatu tuota? Joo, ei tämmöisiä, mutta kunnon multiplayer rynkyttää. Ampuminen ja grafiikka on hyviä. Ja tämmöisen rynkytyspeli voisi ottaa. Tai sitä multiplayer, ei tämmöisiä maailmanmatkailu kertoa. Vähän aika barbari, vaan rynkytetään tuommin semmoinen. Tuota. Teet jos kuolee, niin se voi. Joo, iso mappi kato. Näytä sitä kartta, miten se on.
Martta tässä tipust päähän. Täältä tää kytätä vähän. Totta. Onko täällä nyt ketään? Tää on kyllä tämmönen survealan horror seikkailukauhoja selvästi. Tästä on kyllä semmonen video tupe tässä, kun ihmiset on yhden videon tahan. Täällä on varmasti joku hupijukka. Tuolla vaan höyry. Tässä on semmonen 640-480 ressurissa. Hän on kuolla heti. Mä kato, mä tarkka. No kyllä kyllä. Kyllä kyllä se on harve osa ottani. Eikö sulla asettakaan varmaan? Mä just pääsin maahan. Eikö sulla, niin kyllä. Onko? Maahan kyllä, se on tää. Tää on tää epäreiluin kerho, kato. Rikkaat, käy! Tää on kyllä köyhien miesten mikä? Tää kyllä tää on kyllä köyhien, mä käänteen Robin Hoodin, rikkaat ryöstää köyhiltä kuin... Sompeja! Miksi on sompeja? En mä niitä halua. En mä tykkää niistä. No rumia. Ei ne kuole, ne elät siellä. En pystä tappaa sitä. Osu. Ei! Ei! Se on lomalla! Osu! Ei ammu! Kuolisi. Huhhuh. Kyllä kesti ukko. Ammu kyllä hetanut. Yllättävä. Olisiko hiilaa vähän se? Hiilataan täyteen. Aika ärsyttävä. Tuon piila... Mä en tiedä, että tuon... Tämmösiäkin vihollisia. Onko mulla aseet? Onko mulla ammuksiinkaan tarpeeksi? Oh. En mene kyllä tosi hulluja huoneen enää, se tulee jompeen. Pelottava. 8 ammuksia vähän, onko mä 8 vai 8? Eikö mä ladata? Pitääks ladata? Ei. Ei. Miten tätä vielä voittaa vahingossa? Jotenkin kaikki ampuu toisen granaatilla, sitten kuole. Eikö ne kuole? Onks tää mitään? Mulla on haulikko ilmeisesti, eikö? Eikö mikä tää ase on? Mikä tää onko taikaase täällä? Mikä tää on? Circle collapse imminent. Get to safety. Mikä tämä? Mä en osaa mitään. Mikä se on? Sniper rifle. Niin, mutta mikä sun toinen on? Tää on kai. Ei, se on poltakseen. Mitä tää on hörhää? Pitää varoa. Mä puhutan, me vettä mikä tää on. Puhutko tässä selkää jotain? Tolle menee kaikki. Joo. No mene sinne, se on se alue. Joo. 18. Eihän hyvin hätää mennä. Ketään nähdä, mutta zombi räiskässä. Sekoilevalla vielä. Täällä voi kyllä tosti. Mennään tähän kiertoteitse. Tää onko hörhöjä. Tuon näkyy joku. Mä en oo rinkulan kesken. Nyt pitää juosta. Pääsinkö sit ohi? Onko silta? Kyllä mä pääsen. Tää voi varmasti tulee joku viikana mistä sen. Mä kyttää on kultasella mangumella. James Bondin kultainen ase. Ne jutut on parempi kuin tää pelaaminen mulle. Mun jutut on kovika. Kyllä, kyllä. Neck call. Supply drop incoming. Mistä täällä on hörhö? Mä oon rinkolassa, niin mä oon turvassa, enkö? Tässä voi hyvin. Mä en talon piilo. Pystyvät sen kaikki huomaamaan. Mä otan vähän rynkytystä vielä. Mä oon tovea. Onks tää hyvä? Mikä tää on? Tää on snipu, mikä mä oon. Mitä snipu? Mitä tää on holoo? Tässä se voit varmaan vaan banana. Okei. Mitä tuli harra? Tartte. Varmaan panoksi. Eikö onks sun? Eikö? Se on tähtää siellä. Kokeile sitä tähtää. Nyt se näyttää. Tää on tää rynkytö. Tää on rynkytössä se. Äsken on snipu, eikö? Mitä? Äsken tässä on snippu. Joo. No kumpi on parempi? Joo. Mut sulla on tähän snipasetta. Jos. Kyllä. Mut sä meet tuolla ajoneuvon varmaan lujaa. Onko ajoneuvon päälle? Niin rinkulakutista. Kokeile se, minkälainen.
En ammuksu, mut huomaa. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. Open. Tää mitä emme. Vessassa. No ulos tätä. No sehänkin on hyvä. Hörhö, mä kuulen sen! Ei, mä kuulen itteen. Pitää taas juosta. Running, running. Mä oon pärjännyt hyvin, vaikka oot tehnyt mitään. Tuuri mies. Nyt pitää juosta. Eiks tänne ei mene? Minä mä juoksen? Onko oikein suun? Nyt kekää huolta. Sulla ei mitään. Ymmärrät, mitä mä teen. Mä voin kaikki vielä. Otakö nää rekaan lähemmäksi sen runnalla? Ei sillä varmaan ole. Vähän yli OP. Kato, onks eikä ripo vähän poistaa kilometrin päästä. Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety. No mennä kokeile. Ollaan puupiterpä, se on ansa. Näinkö rönnistämään? Mä en voi törmätä, mä en supply drop inbound. Mä en pakko panikkeen sen, kun ajanko autolla päälle. Eikö se ole tää rinkoja pysyä? Mikä? Missä kaikki tyypit on? Mä en kyllä huomaa aina varmaan niistä. Miten mä pääsin autosta? Mä en pääsin autosta pääsin pois. Hei, onks tää? Katsotaan yllätysmomentti. Missä? Kuusi enää hengissä. Tää on mennyt aika hyvin. No mitä tehnyt? Et tehnyt yhtään mitään, sä oot kuuden kannan kohdasta. Tuolla varmaan hörmennään kytä. Mikä subtipoksi? Ei, sieltä tulee joku subtipoksi. Mä kyttään sitä. Kyttää sinne menee joku vihdu. Me on maastoidun. Pääsikö kyykkyä? Mitä kontrollista? Joo. Mä olin varannut, ettei kun amputa sen. Sä oot nyt aika keskellä, että... Mä voin kyttää subtipoksia. Kyllä mä kuulen, kun tulee lähelle. Mä nurmikas piilas, kato. Mä ruohoikko poika. Mä niinku... Kuuleeks tekään I'm doing nothing? Tää on tarkkana. Ajattais mä pääsen top 3 tekemättä mitään! Tää on kyllä jonkinlainen suorita riskaa historiasta. Tuolla? Onko? Kyykki tää puskassa kyttää. Ampu puskilla. Tää on läppää, tiekkä. Ei tässä oo kaks tota joukkuetta. Mitä? Onks näkö tää? Kykitään kyytä. Further collapse expected. Minne travel to indicated safe zone. Ihan tää reunassa. Kyttää. Tuolla näkyy! Tää ammunko? Tuo mä näin yhden. Mä en mene sille, että tappaa mun tarkkaan tilannetta. Mä tappaa tois. Täällä on joku takana. Tosi nopea klikki taakse. Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety. Mä en saa käännyt. Miks ei tää käännyt? Et minä auttaa. Onkin on siiri. Mä en pysty kääntymään. Mä en pysty kääntymään. Pitääks mun fyysposia? Pysty kääntymään. Noni. Ei käänny. Ei lomalla kato. Mä menisin rinkkona yhtään. Mä oon kiven perässä pirski. Ruohikko mies. Venä oot siellä ruohikas. Mä en pääse, sormi ei toimi. Kyllä se menee tietysti. Joku ampuu. Missä? Pysähdy. En mä näe mitään. Et liiku hiiri. Kyllä se liikkuu. Mä rynkytän täällä. Kyllä, tää on kyllä läppäpeli. No, jos mä pääsen neljäksi tekemättä mitään, niin mä oon tyytyväinen. Mä. Kyllä. Jos kyllä laitetaan abekas jäädä. Täällä onko joo rynnää. Russaa. Mennään sivulle. Ukko ei käänny. Oma vikahansa, mutta... Mistä täällä on? Kyllähän se kääntyy. Mit se kääntyy? Tää kyykis sieltä tonne valovasti. Nurmikas kääntyy. Eihän nurmikas helposti huomaa. No ei jos sä oot. Ihan hiljaa kyttää. Minkä se näkee? Onks mitään aikaa? Major instability detected. Evac to safe zone. Tää rauhallisesti. Tää on pikku... Tää taas oh. Piraatti. No mä ammuksen. 35 maan sitä rynkyttää.
Aiko se jonkun tapettu. Ja se muutama saa. Tää hiiviskelä. Tää on kyllä aika open potsetti. Katsotaan, että tuleeko täältä joku. Kuolema ei nyt. Kannattaa ottaa tuon. Muuttapaa toisen. Nyt on lähellä. Nyt on lähellä. Hitto vielä joku on lähellä. Mä en käänny tähän. Circle collapse imminent. Get to safety. Kyllä, mä katon. Mä katon tappaa toisessa. Ja mä katon tappaa toisessa. Mä ammun vikaa päähän. Se on siellä selvä. Tossa syksy, että ne uskaan ampuu. Tuossa kannattaa tappaa. Tää on niinku duo. Ne saattaa olla kaksi vikaa. Pakko mennä. Pakko ryöppii. Kyttä tää. Okay, no, osuuks mä täältä? Pitääkö juosta? Tossa ammuko? Ei nää. Odotellaan. Rynkytänkö? Tulee lähemmäs, niin ammu. Ammunko? Ammu. Ei kuole. Tapoi. Noni, ja hiila. Katso, mikä pystyy. Hiila. Noni. Nyt rynnätään. Joo. Nyt ei mitään mainita. Kaks mainita. Ryntää ja katso, mikä on se. Nyt ei mitään väliä enää. Mä oon niin hyvin pärjää. Ei katso, mikä on se. En mä muista, missä ase on. Se on vielä. Missä? No ihan se metsintalo. Missä talo? Mä en osaa, mä en tiedä mikä talo. Net call. Mä osaan aivan Major instability detected. Mä osaan. Safe zone evac orders are in effect. Oikea mutkii. No kato siihen. Mä otan paremman aseen. No, katsotaan. En mä tiedä, se on ihan samalla tai jotain vaan. No, nyt tää hörö. Ota siitä. Ikkunasta. No, niin, juokse, nouse kommodi. Kuulit se vihollisen. Jossain. Mä voin voittaa tää. Niin voit. Ikkunasta tää. Taktiikka on kyllä ihan hullu. Mä menen tänne piiloon. Minne mä menen? Oikein kyykkymään. Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety. Mä tiedän. Nyt mä pysyn tässä. Kuunnellaan. Hei, mä tuon on työkalu. Mun on työkalu. Missä on inventori? Täällä. Kuulettele. Nää on kato kaikki. Hitto. Squad destroyed by hostile action. MTC suspended. Takkaseks tuli, onks tää hyvin? Takkaseks tuli. Se on vaan semmonen voittaus, mä en ole käyttänyt noita. Mä tuli